Heippa kultaa. Heippa äiti ja iskä. Me lähdemme lomalle. Lähdettekö? Saanko tulla mukaan? Ei. Okei. Siellä on porkkanaa ja vähän ruokaa. Ja mistä? Minä on sinun syntymäpäiväsi. Meillä on sinulle yllätyslahja. Se on makuuhuoneessa. Älä katso sitä. Vain huomenna. Pakko täällä kotiin mennään. No, mennään kai sitten. Ikään ruokaa. Voi. Tämä kannattaa lähettää takaisin Einestehtaalle. Ai jaa, miksi? Sieltä saa 2 uutta laatikkoa ja yllätyslahja. Aha. Kerro. Joo, nyt mä muistan. Mä löysin sen. Sano. Porkkäin. Mä oon aina haaveillut pääseväni emännäksi. Juuri tällaiseen. Pelkät lämmityskulut ovat jo tähtitieteelliset. Vaikka haluaisin, minun on pakko rehellisyydessä myöntää, että minussa ei ole tippaakaan tämmöistä timpuritaitoa. Talonitä siipi kaipaisi korjausta ehdottomasti ja katto. Kirvesmiestä. Olen henkisesti täysin murentunut. Ehkä muuta kirkonkylään yksikään. Älä. Mitä tekisin? Kun elämä meitä oikein korttelee, No, nyt olen syönyt. Hyvä. Se oli hyvä. Nyt menen hiukseni. Säpän turkkini. Noin. Ja ruiskataan vähän. Ja pesen hampaat. jätkät rupeaa ihan oikeesti tekoon puukkaan. Itse asiassa ei, olo on kevyt kuin käärme. Melko ylivoima. Voi jotain päällä. Nyt! Koska he kävivät täällä ja tulevatko he takaisin? Okei, mä sanon. No oliks sulla tylsää? Ei mulla ollut tylsää, mutta en ala sanoa, että sä oot väsyneen näköisesti, että kerran oot väsyneen. Ei hyvänen aika. Voisinko minä jotenkin auttaa tuolta miespuoloista? Ettehän te voi mihinkään lähteä. Jääkää tänne seuraksi, niin hoidetaan tuo mies yhdessä kuntoon. Ja voisimme saunoa. Ai, se olisi ihan nauttia taiteista. Niin, mutta sen täytyy lähteä. Niin kauta kuin se kuulostaakin. Meidän täytyy hakea hautamäärillä. Hautamäkiä. Voi niin paljon.